Onpas täällä taas pimeetä. En nyt jaksa laittaa valoja vielä, mutta tein tämmöstä kesäkurpitsa muhennosta. Ensin paistoin kesäkurpitsat pannulla ja haihdutin vettä siis aika paljon niistä. Tässä on myös purkki lihaa ja sitten on aurajuustoa. Niin tuli, kuulkaapas, niin ja paistettuja sipulia. Täällä pohjalla on sitten kylläkin tämä apankorpuista tehty lämpimiä voileipiä. Tätä lätkäsin vaan tähän päälle, mutta on, kuulkaapas, ihan älyttömän hyvää, mutta niinhän se aurajuusto kyllä kruunaa mitä tahansa, mutta on muuten hyvää. Väärinpäin laitoin tässä kameran, mutta jospa siellä nyt. Kyllä, tässä muodossa on kesäkurpitsa kyllä ihan täydellistä. Vielä on siitä isosta mötkylästä suuri osa jääkaapissa. Tähän meni paistinpannun mahtu, kuinkahan iso pätkä sitä oli sitä edellistä, tämmönen pätkä. Siis semmoista paksua oli tämmönen pätkä. Ja sitten otin siitä jättikokoisesta mötkylästä niin pari semmoista tämän kokoista pätkää. Eli joku tommonen. Niin sitä on suuri osa vielä jääkaapissa. Että saa tehtyä kyllä lisääkin tätä herkullista muhennosta. Ihan älyttömän hyvä. Jos mä laitoin mausteeksi. No, suola ja valkopippuria. Karria. Kurkumaa. Joo, siinä ne taisi olla. Ihan täydellistä. Paitsi tietenkin niille, jotka ei tykkää homejuustosta. Ihanaa.